tällä sopimuksella. Sen sopimuksen on tosiaan allekirjoittanut puolustusvoiman komentaja, mutta dokumentissa lukee Suomen hallituksen puolesta. Kyse on siitä, että sekä presidentti Niinistö että Suomen hallitus ovat hyväksyneet sen sopimuksen virallisesti. Ei voi muuten Suomen hallituksen puolesta sellaista allekirjoittaa. Ja kun he ovat hyväksyneet, he ovat siitä kyllä vastuussa, mutta yrittävät julkisuudessa pestä kätensä siitä asiasta. Tämä sumutus ja harhaanjohtaminen on mielestäni jossain määrin johtanut harhaan myöskin NATO-kriittisiä voimia, jotka kovasti puhuvat, että tässä nyt jotain pullistellaan. Näytetään lihaksia ja uhotaan toinen toisilleen. Siitäkään ei ole kysymys. Kysymys on vuosikymmeniä jatkuneesta suunnitelmasta, jota hyvin määrätietoisesti ja johdonmukaisesti toteutetaan, ja joka nyt on edennyt näin pitkälle, että viimeistään nyt olisi sanottava, tähän tulee stoppi. Suomea ei saa alistaa tähän asti laulaksi. Siinä on, minua erikoisesti huolestuttaa Suomen valtiojohdon toimet. Kuten sanoin, he ovat pesseet kätensä muun muassa tämän isäntämaasopimuksen allekirjoituksesta, mutta nyt on sitten annettu ymmärtää, että USA on kutsunut itse tänne ja että Suomen valtiojohto ei ole sen kanssa missään tekemisissä. Siinäkin on muun muassa siitä kyse, että se isäntämaasopimus antaa niille täydet valtuudet tehdä tällaisia toimenpiteitä. Kysymättä.